Moi, mä oon Sander ja tässä on mun i8. Eli se on 2014 vuosimallinen BMW i8. i8 oli mulle varma vaihtoehto. Se oli heti tiedossa, mitä siihen tulee muutoksia. Tää on ollut mulla nytten reilu 1,5 vuotta, jonka aikana sillä on kyllä ajettu aika paljonkin ulkomailla ja Suomessa. Asuttiin viime talven Lapissa ja siellä sai näyttää pätevyydensä kovissa pakkasissa ja sitten kesällä sitten etelässä kovassa lämmössä, että on toiminut kuin junan vessa. Autolla ollaan käyty Norjassa, ollaan ihan koko länsirannikkoa vedetty ylös alas ja sitten sen lisäksi niin ollaan Baltiassa käyty Viro, Latvia akselilla. Päivittäiskäyttö autona ihan mukava. Itse olen polvivammainen. Ei ole mulle ideaaliauto, mutta siitä huolimatta niin sillä mennään. Auto ei ole kyllä mikään perheystävällinen auto, että meidän talossa on parasta aikaa 2 autoa, että mulla on vaimo, mulla on lapsi, mulla on koira, mulla on kissa ja kukaan heistä ei halua mennä suksiboksiin. Eli ei mikään maailman käytännöllisin auto, mutta ajaa tehtävänsä ja näyttää hyvältä. Autossa on semmoinen 367 heppaa ja mun käytössä niin keskikulutus on semmoinen 7-7,5 litraa satasella. BMW lupaa semmoinen 4-5 litraa satasella, mutta koska D:llä kun ajaa, niin auto vetää eturenkailla ja sportilla, niin kuin mä normaalisti ajankin, niin se vetää kaikkia 4 renkaita. Auto on teipattu, oma pohjaväri on tämmönen tumman harmaa. Teippauksen lisäksi niin takasiipi, custom tehty JTK Composite Mäntsälässä, teki sen mulle. Se on ihan mittatilaustyönä ja siipi on 1,92 m leveä ja se menee just auton oman leveyden alta. Sitten siiven päällä makaa Seasucker imukupeella Tuulen Dynamic M. Se on mulla ollut aika monissa muussakin autossa katolla. Alustaa laitettiin HR-madallusjouset. Se tehtiin Speedhookin toimesta tuolla Porvoossa. 20 milliä ja 22 milliä madaltaa. Sitten vanteet Vossen CVT 10 20-tuumaisina ja niiden ympäri sitten Michelin Pilot Sport 2. Muita tulossa olevia muutoksia, niin saa nähdä. Plussapuolet autossa ulkonäön lisäksi olisi suhteellisen pieni kulutus, neliveto ja onhan se nyt komea auto. Miinukset, siihen olisi saanut laittaa vähän isompi kone, 6-kone tai jopa 8-kone, kyllä sinne mahtuisi. Tietenkin kans ei tule oikein ääntä, koska 3-pyttyinen 1,5 litrainen Mini Cooper-kone ei tee hirveitä ääniä.
Ja kolmas varmaan, että suurimmat osa äänestä tulee kajareista sisällä. Tää on mun 9. auto 10 vuoden sisään. Ja kaikki paitsi 2 on ollut samassa värimaailmassa, eli kamoteipattuja. Mun ensimmäinen oma auto oli 5-koppainen Golfi GTI ja sitä teipattiin kaverin autotallissa. Ensin satiinimustaksi ja sitten siitä lisättiin kamotäplät päälle. Siitä se sitten lähti tämä väriteema että sitten sen jälkeen oli A5 Audi, se teipattiin. Sitten A5 Audin jälkeen oli R35 Nissan GTR, se teipattiin. Sitten sen jälkeen oli vähän raskaammin muokattu Audi S6, missä oli sitten maalattu Audin oma Audi Exclusive väri mokkalatte ja valitettavasti sekin peitettiin kamolla. Tämän S6 jälkeen tuli sitten eka i8, joka oli mulla tosiaan pari viikkoa vaan. Ja i8 jälkeen tuli Audin A7 3-litrainen remmiahdettu, mikä kans teipattiin. Ja A7 jälkeen Porsche Panamera, josta löytyy video kans Emilin kanavalta tuolta nurkasta. Ja tässä on nykyinen peli. Kyllä näitä tulee vielä lisää. Vittu jäi gammal. Vittu. Ja, jag tänkte inte ens på det, för jag gör det på nytt utan ljud. Vittu se jäi gammal, man måste göra ljud när man stiger upp och sätter ner sig. Mut kulutus olisi alhaisempi, jos ajaa D-llä, koska silloin auto ajaa 2 renkaalla, eli eturenkailla, ja sportilla sitten kaikilla 4. Vittu, den gör det annars också. Vänta. Good point. Jos du tar en bild på den där screenen därifrån så vi får sätta i storyn. Sweet. Koskas home is life. Nyckeln är där. Varför fortsätter fitta Jahka huutaa, että jag inte har nyckeln? Mistä hän tar jag oss?